Mä olen Rikka Ylisiura. Mä olen tohtorikoulutettava. Työskentelen kuluttajatutkimuskeskuksessa. Aineisto on tällainen Suomen 24 aineisto, joka mainittiin jo pari kertaa. Eli se on Suomen suurimmalta avoimelta keskustelufoorumilta saatu, tältä Allerilta saatu aineisto, joka on kielipankissa. Mä työskentelen tällaisessa Suomen Akatemian rahoittamassa projektissa, Citizen Mindscapes. Mun oma intressi, tutkimusongelma on tällainen, miten syntyy pöhinä aalto onlineissa, että joku aihe nousee kiinnostuksen kohteeksi ja sitten se ehkä laantuu. Ää, tällaista pystyy tutkimaan tällaisella massiivisella aineistolla, algoritmisilla menetelmillä, koneoppimisella, Yhteiskuntatieteissä sitä kutsutaan laskennalliseksi yhteiskuntatieteeksi. Suomessa sitä mainitaan myös nimellä digitaalinen humanismi, josta on keskus täällä Helsingin yliopistolla humanistisessa tiedekunnassa, mutta me yhteiskuntatieteilijät siellä myös käydään. Aineista on 70 miljoonaa kommenttia, jolloin mä rakensin tämän mun esityksen sillä tavalla, että mä kerron, että miten me niin lähestytään tätä. Meillä on täällä projektissa tosi monitieteisiä ihmisiä ja samalla tavalla kuin miettää keskitytään korp käyttöliittymän esittelyyn, niin mullakin on, jos minulla on kolme aihetta, joista mä nyt puhun, niin tämä ensimmäinen, eli tämä Corp-käyttöliittymä on se, jonka kanssa käytän eniten aikaa. Noin kaksi jälkimmäistä, eli tuo JSON-data ja sitten tämä varsinainen algoritminen analyysi, eli koneoppiminen, niin tota, niihin mä käytän vähän vähemmän aikaa, ehkä enemmän tällaisia teknisiä mutta Korppa on ollut meillä sellainen ensimmäinen ja todella hyvä lähde siihen, että miten saadaan niin kuin ensi kosketus siihen dataan ja, ja, miten se jäsentyy. Eli sitä varsinaista foorumia toki voi käydä lukemassa netissä, se on siellä nähtävillä, mutta sitten toisessa vaiheessa käydäkin heti katsomassa, että no mitä sieltä nyt löytyy. Ja meillä oli ensimmäisenä esimerkiksi sellainen tutkija, kieliteknologiota kiinnosti, että miten, miten täällä palstalla puhutaan surusta, miten siellä käsitellään surua. Ja kun hän hakee sanaa suru, niin sitten joutuikin aika nopeasti huomaamaan, että, että, ihmiset itse asiassa, kun he on surullisia, niin he eivät välttämättä käytä sitä sanaa. He saattaa sanoa, että ikävöin äitiäni tai, tai, minua itkettää, mutta tämä sana suru ei välttämättä esiinny siellä puheessa, jolloin, jolloin niin, tota, hän joutui käyttämään jotain toisenlaisia työkaluja saadakseen sen surun kiinni sieltä. Toinen tapaus, me oli sellainen mediatutkija, viestinnän tutkija, joka oli kiinnostunut nokia nimisen teknologiayrityksen brändimielikuvasta. Ja, ja, ja sit kun hän hakee sitä substantiivia Nokia, niin mitä hän löytää myös on tietysti suomalainen paikkakunta nimeltä Nokia. Ja sitten hän voisi sen ehkä niinku ohittaa sillä, että, että tämä on paikkakunta, mutta sitten on ikävä kyllä myös toinen yritys Suomessa, Nokia, ja se on kumisaapasfirma. Ja, ja niin, niin, tota, sitten hän, hän totesi, että no niin, asia on nyt näin, ja, ja sitten hän, hänkin ehkä joutui ö, perehtyä tähän aiheeseen vähän eri tavalla. Sitten meillä oli kaksi tapausta, jossa niin tuota, korppia käyttämällä täällä vähän niin kuin niin löytyi sitten jo jotain Enemmän laajemmin, jos luovasti. Eli oli tutkija, kuluttajaekonomian tutkija, jota kiinnosti ruokavalio, tämmöinen dietti, jossa käytetään paljon rasvaa ja hyvin vähän hiilihydraatteja tai sokeria. Ja kävi niin ilmi, että 2000-luvun aikana sitä on täällä palstalla käsitelty itse asiassa monilla eri termeillä tai sanoilla. Eli 2000-luvun alussa sitä on ehkä puhuttu Atkinsin diettinä. Sitten, sitä, sitten se vaihtui, tuli tällainen vähä vähähiilihydraattinen, joka on aika pitkä sana. Sitten tuli Antti Heikkilä nimisen lääkärin kirja. Tämä vähähiilihydraattinen sai lempinimen nimeltä VHH. Ja sitten jossain vaiheessa sekin termi ehkä vähän muuttui. Mutta olennaista oli kuitenkin se, että tämä sana, joka tämän ilmiön kattaa, niin se niin kuin muuttuu ajan myötä. Ja sen niin kuin löydettiin, että mitä ne tavallaan ne sanat ja lempinimet on, niin korpin avulla. Meillä oli neljäs tapaus, jossa me oli kulttuuritutkija, jota kiinnostaa stereotypiat. Eli miten suomalaiset kokee latinot, millä, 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 millä sillä stereotypioilla heistä puhutaan, mitä sanoja sieltä löytyy. Tässä oli ehkä haasteena se, että, että niin, niin tuota, brasililaisia, tai kuubalaisia tai uruguailaisia, niin heistä puhuttiin nähtävästi täällä palstalla aika vähän. Eli niitä hittejä ei ihan hirveän montaa. Harmi kyllä. Tätä tutkijaa olisi kiinnostanut silloin itse asiassa lukea koko keskustelu. eli ei pelkästään sitä lausetta, missä mainitaan kuuba tai brasilialainen, vaan se koko konteksti, että millaisessa tilanteessa tämä stereotypia aktivoituu. Ja, ja siihen korpissa pääsee kyllä käsiksi. Siihen alkuperäiseen keskusteluun siinä laidassa on linkki aina, joka johtaa sinne alkuperäisen keskustelun niin nettisivulle, mutta niin, niin tuota, me ei sit ainakaan keksitty, että miten hän olisi saanut ne esimerkiksi luettavaksi samalla tavalla kuin voidaan saada printti-aineisto. Mutta sitten meillä oli kaksi sellaista kiinnostavaa keissiä. Eli meillä oli antropologi, joka rupesi ihan vaan perehtyä, että mitä täällä on täällä palstalla, jotain kiehtovaa. Ja hän löysi tällaisen termin kuin Suoli24, joka on ilmeisesti ihan täällä palstalla syntynyt oma sana. Tällainen metakeskustelutermi, jota kävijät käyttää, kuvatakseen keskustelun laatua tai, tai sen laaduttomuutta. Ja niin, niin tuota, siitä löytyy paljon osumia. Ja, ja, ja siitä olisi myöhemmässä vaiheessa ihan nähdä, että, että niin tuota, miten se etenee, miten se on edennyt sen sanan leviäminen siellä palstalla. Ja viimeinen kiinnostava keissi on semmoinen, mikä on itse asiassa hyvin tuore, eli me vähän lähdettiin niinku yhdistämään tätä kulttuurin tutkijan stereotypia, ideaa, sitten 2000-luvun tapahtumien kautta, että mikä olisi joku sellainen juttu, mistä ihmiset olisi puhunut enemmän. Ja sitten me keskusteltiin taloushistoriaprofessorin kanssa ihan tällainen luovasti, ja sitten löytyi, että no Kreikka tietysti on sellainen, että, että niin tota, ihan hypoteettisesti vaan, että no sieltä varmaan löytyy jostain 2000-luvun alusta jotain turismia ja, ja rantoja ja hyvää kreikkalaista ruokaa kävi Roodoksella, mutta sitten todennäköisesti käy, on käynyt sillä tavalla, että sitten kun on tullut eurokriisi, niin, niin tuota, Kreikasta on puhuttu on otettu poliittiseksi niin kuin, ä, käsikassaraksi jossain vaiheessa, ja sitten kun on vielä tullut pakolaiskriisi, niin, niin voisi kuvitella, että tämä sana ei välttämättä niin kuin sekaannut samalla tavalla kuin Nokia, ja että siellä olisi jotenkin nähtävissä tällaisia selkeitä hyppäyksiä. Ä, ja sitten ihan ensi katsomalta näin sitten kävi mikä on hienoa, tämä on sama näkymä, minkä Miettä tuossa näytti, että, että niin tuota kreikka-sana oli nyt sit sellainen, että se, se niinku tuntui samalla tavalla niinku osuvan hyvin johonkin sellaisiin tiettyihin hetkiin, jotka me voidaan ajoittaa mediasta tai, tai politiikasta tai muuten. Eli vähän aiheesta riippuen, niin tämä Korp niinku toimii erityyppisille tutkijoille niinku vaihtelevasti oikein hyvin tai sitten tota vähän heikommin. Sitten toisessa vaiheessa sitten tämä ei ole pelkästään mun kokemusta, eli niin, niin, tuota, käytin sitä, mistä, mistä downloadataan se koko aineisto. Tässä vaiheessa se oli 10 gigaa pakattuna, nyt se olisi luultavasti jotain 12 gigaa. Ja, ja, se on sitä JSON-dataa, mikä on, mikä, on se, mikä on suoraan sieltä Allerilta saatu. Ja, ja sitten mä mietin, että no niin, tässä on R, mä voin käyttää, mä voin Pythonia, mutta niin, että mä päädyin käyttämään Pythonia, koska se data on tietynlaista. Käyttämällä sitä Pythonia mä myös niin kuin hahmotan, kun mä pyöritän sitä dataa, että, että, mitä siellä on. Siellä on aikaleima, siellä on ihmisten nimimerkit, siellä on, siellä on ID aina keskustelulle, siellä on ID aina kommentille. Ja sitten kun saa niinku sen tatsin, että ymmärtää, miten se data rakentuu, niin sit voi myös jatkossa lähteä analysoimaan sitä vähän pidemmälle. Et tässä vaiheessa vaan niinku hahmottaa sen rakenteen. Ja, ja sitten kolmannessa vaiheessa piti käyttää Corp Apia, johon tuossa oli ehkä pieni viittaus mietalla. Eli jos haluaa analysoida sitä tekstiä, niin suomen kielessä kun on ö, päätteitä ja, ja, ja niitä on taivutettu niitä sanoja, niin ö, pitää olla sellainen lemmattu aineisto, jota analysoidaan, ja, ja, ja niin, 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 tota, jotta sen aineiston saisi mahdollisimman helposti, niin on, on ollut tämä API kyllä suureksi avuksi. Ja, ja siinä on niinku, joutunut miettimään, että mitä kenttiä haluaa sieltä ottaa. Aineisto, mitä haluaa analysoida, on yleensä aika iso. Sen hakeminen kestää siis tunteja, päiviä, ö, jos hakee tuon APIn kautta. Tämä on pitänyt jollain tasolla automatisoida. Mä olen käyttänyt tällaista selain makroa, mikä nyt ei ole hirveän tyylikästä, mutta toimii. Ja, ja sitten se äh, tietokannan haku tuottaa duplikaatteja, eli sitten on pitänyt ohjelmoida erikseen sellainen pikku koodinpätkä, joka siivoo sen aineiston vielä jälkikäteen ja poistaa ne duplikaatit. Tässä on esimerkki siitä, että miltä semmoinen data näyttää, kun sen sieltä saa apin kautta. Eli se on ihan niin Excel-formaatissa. Ja tässä näkyy se lemma lemmattu osuus siitä, joka on se, mitä siinä koneoppimisessa sit käytetään. Eli tuossa sen ton lemmattun tekstin vasemmalla puolella on se oikea lause, ja sitten tässä oikealla puolella on se perusmuotoistettu lause. Ja suomen kieli on sillä tavalla haastavaa, että, että Korpilla on kyllä, tai Kielipankissa on kyllä paras, paras niin, niin, tota, lemmaus. Tämä on puhekielistä aineistoa, niin se, se, se ei ole mitenkään helppo juttu. Mitä mä olen tällä koneoppimisella tehnyt, mä kirjoitan tästä vielä artikkelin. mä en näytä tämän enempää, että voitte ehkä arvata, mitä tässä on. Siinä on jonkunlainen narratiivi, mitä siitä nyt löytyy. En, en, en pureudu siihen nyt enempää. Mutta lyhyesti siis, mitä mulla on kokemusta Korpista, mitä meidän hankkeella on kokemusta Kielipankista, niin tämä Korp-työkalu oli erittäin hyvä alustavaan karjoitukseen, kun niinku saa sen tuntuman, että mitä sillä voi nyt löytää. Sitten json aineisto oli kiinnostava käyttää tämän aineiston niinku rakenteen hahmottamiseen, että ymmärtää sit jatkoa ajatellen, että mitä sillä koneoppimisella voi ehkä niinku saavuttaa. Ja sitten tämä Korp-API on sillä tavalla ollut hyvä, että että sieltä saa aina niinku lauseen kerrallaan. Et kun siellä on joku lause, joka, jossa esiintyy se sun hakusana, tai sitten siellä on lause, joka esiintyy siellä palstalla, joka suo kiinnostaa, niin se on hyvä. Mutta sitten jos saa toivoa jotain, mainais aina esitän toiveita, koska olen vähän tällainen pilottikäyttäjä tässä meidän hankkeessa. Niin kuin mä mainitsin tästä, että meillä oli se Latinassa stereotypioiden tutkija, niin hän olisi halunnut sellaisen koko keskusteluaineiston, kun edes kerran ilmenee se sana. Niin tämä on sellainen toivomus, mitä me esitetään, joka olisi hieno saada, ja se auttaisi etenkin niin kuin laadullisia tutkijoita sillä tavalla, että jos minulla kerran keskustelussa esiintyy sana kreikkaa, niin sitten voi lukea ne kaikki jutut, joissa se on. Tai esimerkiksi ottaa siitä jopa, jopa niin tuota, näytteen. Mutta tota, erittäin hyvä palvelua on saatu kaiken aikaa. Kiitos kaikille teknologeille ja, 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 Kristerille ja, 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 muillekin. Että hieno, hieno resurssi. Ei voi muuta sanoa. Hieno resurssi. Kiitoksia.